Pitäkää sulistanne kiinni! Todistan teille urheuteni rotkosyöksyllä! Jee! Riku, varpunen, joka varttui haikaroiden kanssa, on palannut. Suuri päivä koitti! Todistan vihdoin, että pystyn johtamaan varven takaisin kotiin. Hei, isä! Moi! Onko hän valmis johtamaan parvea? Parvineuvosto on tehnyt päätöksen. Riku! Joo! Oli pakko hylätä! Tää ei oo reiluu! Mä en tarvii parvea. Valmiina uusiin seikkailuihin. Kattokaa nyt tätä! En oo koskaan nähnyt mitään tämmöstä. Moi! Keitä ootte? Ollaan ruppusakkia. Tuotte suuren jalokiven huomenna ennen kuin tornin varjo saavuttaa paviljongin. Eli milloin? Juuri ennen päivän laskua. Kerrotko lisää jalokivestä? Joo, mä näytän, jos pysyt vauhis. Tää ei oo teidän mesta. Me voidaan voittaa Zamano ja mä haluan auttaa. Hei! Seis! Se on viimeinen mahis. Me taistelemme. Me ollaan upea tiimi. Ollaan yksi sydän, yksi sielu. Bazaar! Yeah. Uh-oh.